Rakastatko ruokaa? Pidätkö ihmisistä ja nautit jopa kiireestä? Aloita tarinasi seuraava luku ja opiskele kokiksi. Suomen Diakoniaopistossa koulutamme ravintola- ja catering-alan perustutkintoa Helsingissä Sturen kadulla. Kampuksen lisäksi voit opiskella oppisopimuksella, jos sinulla on jo alan työpaikka, mutta ei vielä tutkintoa. Voit tutustua eri opiskelutapoihin osoitteessa sto.fi. Kokiksi opiskelu on innostavaa ja haastavaa. Se sisältää sekä teoriaa että käytännön opetusta. Opiskelun aikana rinnallasi kulkevat Suomen Diakoniaopiston ammattitaitoiset ja mukavat opettajat. Opit ruokapalvelun koko kaaren, käsittelemään raaka-aineita, käyttämään keittiön koneita, työskentelemään turvallisesti ja valmistamaan ruokaa. Ammatin opiskeluun kuuluu aina työssä oppimista. Sinulla on hyvä mahdollisuus verkostoitua ja saada kontakteja tulevaisuutta varten. Kokin työ on yhteistyötä ja paras verkostosi saattaa olla lähempänä kuin uskotkaan. Koululla samassa ruokapöydässä. Opintosi suunnitellaan kanssasi yhdessä ja saat opintojen aikana tarpeesi mukaista tukea oppimiseen. Meillä oppimisen pääosassa olet sinä.